Päivää, eli nyt on joulukana tiri luukku 6 ja tänään itsenäispäivä, eli Suomi täyttää 102 vuotta, eli hyvää itsenäisyyttä kaikille. Eli avataan luukku 6. On tässä. Tuli tonttu. Joo, tonttu. Hyvä. Oh, yeah. On aika erikoisin makuja aina. Hyviä. Ai. Tutla on niin ihanaa ja... Joo. Nähdään ensi lukun parissa ja hyvää joulun odotusta kaikille ja nautitaan ihanasta joulusta. Eli moikka.